Tää on Chevrolet Chevy 2 vuodelta 64. Ja Rata 2 työnimellä me ollaan tätä kutsuttu yleensä, että on semmoinen lempinimi tälle. Ihan tavallinen Chevy 2 Suomi-auto. Samalla tuli tarkistettua tää öljypohjan sisältökin, mitä siellä on. Ei onneksi ollut mitään ainakaan laakeriperäistä. Sinänsä kaikki on kunnossa. No ihan positiivisella mielellä, että en tiedä nyt vielä tarkkaan ketä sinne on ilmoittautunut, mutta lähinnä edellisvuoden aikaa varmaan pitäisi yrittää parantaa ja mielellään tietysti sijoitustakin. Saa nähdä sitten miten se menee. Mutta muilla radoilla on pystynyt vähän parantamaan, että ilmeisesti joko on oppinut pikkusen jotain tai sitten se muutama lisähevonen tuossa moottorissa on auttanut. No tässä on lähinnä nyt öljynvaihto, öljypohja takaisin paikalleen ja öljyt sisään. Sitten huomenna pitäisi tulla perää valmiiksi, niin laitetaan se paikalleen ja lähdetään koeajolle. Jarrut täytyy säätää, jarrutasapaino kohdalleen ja mahdollisesti uudet jarrupalat, mutta se voi olla, että se jää vielä radalle. Siellä on sitten aikaa ajaa ne sisään kunnolla. Mutta ei tässä muuten oikeastaan ole. Tämä säilyy erillisesti ehjänä ja ei tässä ole oikeastaan huoltoja muuten perän lisäksi. Se on mielenkiintoinen kyllä, haastava. Se vaatisi paljon opettelua. Olisi mukava, kun olisi ollut enemmän aikaa käydä siellä ajelemassa, harjoittelemässä, mutta taaskin jäi se tekemättä. Mutta vuosi vuodelta tästä vähän enemmän oppii. Ei siis tällä V8-autolla niin sopiva rata ole, mutta kyllä se näillekin ihan mukavaa on sitten kumminkin. Mutta nelivaihteinen aski, niin siinä ei sitten ole kovin paljon noita pykäliä, mistä valita. Oikeastaan kaikilla muilla radoilla tarvitsee tuon tiihumman perään, mutta sitten motoparkissa pitäisi olla se tämä nykyinen 3.45. Mutta nyt mä oon sillä sitten ajanut kaikki kisat, niin se on käytännössä kolmas vaihe on suurin, mitä kannattaa käyttää. Se menee jo niin, vähän yli 200, se kulkee kolmosella periaatteessa. Se riittää kaikki. Liukkosen kanssahan mä oon nyt viime kesät ajettu aika lähekkäin. Juha on aika kokenut kuski, että se pääsee kyllä ohi helposti. Osaa käyttää kaikki tilaisuudet. Mikkolan Arin kanssa ollaan joissain kisossa ajettu lähekkään. Ari on kyllä vielä nopeampi, mutta on joskus päästy kilpaakin ajamaan. Ja hyvä, kun sai näitä vanhempia autoja muutenkin mukaan, näitä 60-70-luvun autoja. Sitten olisi vähän tasaisempaa. Helposti yli 20 autoa, joskus lähemmäs 30 on ollut. Kyllä sen ahdasta sen alussa on. Saa varovasti ottaa ensimmäisen kierroksen, ettei osu mihinkään. Varikonmäessä on vielä kahta rinnan, ellei 3.